Moi! Moi! Mä oon Alina, mä oon Jenny. Ja mä oon kuvannut tän videon ja mä oon ohjannut ja manageroinut ja juontanut ja kaikkea sellaista. Pitäkää hauskaa ysien kaalossa. Lähetään! Haastatellaanko Pakkolan veljeet? Onks kiva olla Pakkolan koulu 7? Totta kai. Varsinkin kun me ollaan ysejä. Kyllä. Henni me pois. Henni ei oo 7. Entä kaikki muut ysit? No kaikki on ihania myös. Varsinkin Alina ja Jenni on ihania. Hyvä. Sä oot hyvän näköinen. Sä oot nyt uhri. Kerro moi. Tai sano moi. Moi. Miltä tuntuu olla Kuokkalan koulun 8? Ihan jees. Kun me ollaan yseinä. Ihan jees. Tulee ikävä meitä ysejä. Ihan hirveä ikävää. Mut ehkä mä en oo niin rankka muija. Noniin, miltä tuntuu? Mikä? No vaikka tää. Mitä hyllyssä vaikka? Miltä tuntuu? Hyvin omituista. Miltä tuntuu olla Kuokkalan koulu 9? Omituista. Kun me ollaan yseinä. Häh? Se on meidän Roope-tukija. Kuka voitti maailmanmestaruuden? Suomi. Kuka voitti jääkiekon maailmanmestaruuden? Minä. Kuka voitti maailmanmestaruuden? Kanada. Tässä on meidän koulun rehtori, Seppo. Mitä sä kuvailisit meitä ysejä? Oma lukunsa sinänsä, että Ville ei painoita. Ootte myös aika karmeitakin. Ja tämän koulun vähän niinku kingejä ja kuningattaria. Melkoisia riiviöitä. Alina on Alina. Moi. Miten menee? Hyvin. Alina on ollut tänään kauhean kauhea. Mitä? Tätä kaikki laiskat käyttää aina. Nyt on ilkeä naama. Ei tulemassa. Vahtimestari Paavo. Saaks Paavo hissillä kulkea? Ei. Ei. Ei saa kulkea. Koira. Ai sorke. No niin, mitä me mennään tekemään? Mennään keräämään kiviä. Hei! Ja mitkä fiilikset? Vähän märkä olo. Eikä! Siellä menee Alina. Se on meidän kuvaaja. Kuvassa.
Älä kaiva nenää samalla sormella kun pelaa. No ei se kyllä ollut järkeä.